Riku Matti Lehikoinen on mun nimi ja Etelä-Suomen aluehallintovirastossa olen alkoholihallintoyksikön päällikkö. Ja kerron tässä kokemuksia ESAVin ja EPT-koordinaattorin yhteistyöstä ja omakohtaisia kokemuksia mulla on varsinkin Forssan seudusta, mutta myös jonkin verran Hämeenlinnasta. Yhteistyömuotoja meillä on ollut ainakin tarjontatyöryhmä, mitä käyn tässä kohta tarkemmin läpi. Sitten lupalausunto, mikä on ollut tämän päivän aiheena meillä. Tilapäisien anniskelulupien käsittelyn yhteydessä järjestettävät ennakko- ja jälkipalaverit. Ravintoloiden ja lähialueen asukkaiden yhteistyön kehittäminen, kansalaisfoorumit, koulutustilaisuudet ravintolatyöntekijälle ja yhteisvalvonnat poliisin ja EPT-henkilön sekä alkoholitarkastaja. Ja on ollut muutakin porukkaa paikalla, mutta ainakin nämä löysin tässä heti missä tehdään yhteistyötä. Tämä järjestys ei ole mikään sellainen tavallaan prioriteettijärjestys, mutta kyllä mä tätä tarjontatyöryhmää pidän ainakin yhtenä tärkeimmistä yhteistyön työn muodoista niin kuin tästä niin kuin lupaviranomaisen näkökulmasta, että tämä on ollut tavattoman hyvä Hämeenlinnassa ja Forssassa ja Forssan työryhmässä istun itse alueen tarkastajana ja Hämeenlinnasta sitten kuulen muiden meidän työntekijöiden kuulumi tai mitä he kertovat sieltä tarjontatyöryhmästä. Tarjontatyöryhmä on tosiaan pakkatoimintamallin keskeinen työryhmä ja meillä Forssassa siellä on minun ja EPT-henkilön lisäksi niin poliisi mukana, sitten on terveystarkastaja ja olisikohan siinä ne viranomaistahot meillä suunnilleen ollut ja sitten on paikallisia ravintoloitsijoita aika iso edustus. Meillä on erikseen ryhmät ravintolapuolelle ja vähittäismyynnille. Mutta meillä Forssa on suhteellisen pieni paikka ja sinne on aika mukava edustus saatu aina palavereihin koolle. Meillä kokoontuu 4 kertaa vuodessa. Vuodessa tämä työryhmä. Mitä me ollaan siellä tarjontatyöryhmässä tehty, niin kaikenlaisia kampanjoita siihen, että ihmiset olisi terassilla esimerkiksi rauhallisemmin ja hiljemmin, mutta kuitenkin niin, että ihmiset tulisi sinne ravintolaan nauttimaan alkoholijuomia ja tulisi aikaisemmin ravintolaan. Tuosta tarjontatyöryhmästä tuli vielä se mieleen, että mulle se niin kuin viranomaisena on tärkeä kanava, että informaatio-ohjaus kuuluu viranomaisen ja alkoholitarkastajan toimintaan aika oleellisena osana, ja kun lait muuttuu ja tulee uusia valvontaohjelmia, niin mä tämän tarjontatyöryhmän kautta mä pidän siellä esitelmän uusista valvontaohjelmista, kun ne tulee parin vuoden välein, tai mainontapykälistä, kun lainsäädäntö on muuttunut, niin niistä sitten omat puheenvuoroni ja esitelmäni, ja sillä tavalla katson, että täytän sen informaatiovelvollisuuden, mikä mulla on, että mitä ajankohtaista tapahtuu täällä alkoholihallinnon ja alkoholipolitiikan puolella, ja poliisi pitää samanlaisia puheenvuoroja heillä niistä asioista, mitä siellä poliisilla on pinnalla sitten ollut. No, lupalausuntomenettelyä en käy tässä sen enempää läpitte. Tätä on käyty jo mun toimesta ja sen yhdyshenkilö, jonka kanssa teen yhteistyötä, eli Anna Kennin puheenvuorossa jo edellä.
festareiden kohdalla meillä on ihan järjestään ollut Forssan seudussa kuin myös Hämeenlinnassa, niin pidetään palaveri. Tämä on joko tapahtumajärjestäjän tai siellä anniskeluyrittäjän koolle kutsuma tai meidän koolle kutsuma tai ehkä sevän päihdetyön koolle kutsuma tai poliisin tai kuinka vaan tämmöinen palaveri, miten se tilanne tullaan sitten järjestämään, ja siellä on kaikki viranomaistahot sitten yhteydessä tai yhdessä samassa paikassa, ja se on ollut hirveän hyvä tapa, ettei ole semmoista ongelmaa niin kuin elinkeinoharjoittajalla, että me vaaditaan yhtä ja poliisi muuta ja joku terveystarkastaja, pelastuslaitos jotain kolmatta. Et saadaan niin kuin kaikki sovittua kerralla. Hämeenlinnassa on ollut nyt muutaman vuoden näitä isoja tapahtumia, on ollut 50 000 ihmistä ACDC:n keikalla ja nytkin Iron Maidenin keikalla 25 000 ihmistä, se on Hämeenlinnan kokoisessa kaupungissa aikamoinen juttu. Niin tämä on ollut ihan välttämätöntä, että on keskusteltu näistä asioista etukäteen, on ollut taksin edustajia ja joukkoliikenteen edustajia ja kaikkea muuta, minne tulee bussipysäkit ja miten ihmiset kulkee ja menee, niin nämä on ihan välttämättömiä ja todella hyviä. Anna Kenni äsken kertokin, että mitä on tehty muun muassa siellä Forssan seudulla sitten vaikka järvisählyssä ja niin poispäin, niin mä luulen, että nämä on ollut ihan kaikkien osapuolien näkökulmasta hyviä juttuja. Tapahtuman jälkeen ehkä kuukausi tai puolitoista, kaksi on pidetty sitten samalla porukalla jälkipalaveria, jonka jälkeen on sitten arvioitu, että mitä me ollaan vaadittu, että onko meidän vaatimukset ollut kohtuullisia ja miten on mennyt ja mitä on opitaan seuraavalle vuodelle ja muun, että kyllä semmoinen jälkibriefingi on ollut hirveän hyvä. Ja mikä tässä ennakkopalaverissa on sellaista, että tämä on semmoista puolia toisin olevaa keskustelua, että ei se ole pelkästään, että viranomaiset määrää sitä tai tätä, vaan on myöskin toisinpäin, että sieltä tulee myöskin, että miksi te ette tee, niin kuin poliisin pitäisi tehdä sitä tai tätä ja poliisin täytyisi tehdä osuutensa tai minun alkoholitarkastajana ja viranomaisena, että sieltä tulee myöskin palautetta puolia toisiin ja se on ihan hyvä asia, että silloin on saatu niin kuin asioita eteenpäin, eihän me voida niin kuin vaan olla se, ketä sanoo, että tehkää te vaan on hyvä, että meillekin tulee sitä palautetta, että hoitakaa oma osuutenne tästä, niin saadaan onnistunut tapahtuma. Ja se on ollut, nämä on ollut hyviä juttuja. Tällaista menettelyä on käytetty varsinkin Hämeenlinnassa, jossa on meillä sellainen tilanne, että siinä on se kävelykatu, mitä Reskaksi sanotaan, ja se on semmoinen hiukan hankala paikka, että se on kivetetty koko homma, ja siinä oikein kaikuu niiden ravintoloiden ja varsinkin ravintolan asiakkaiden äänet. Siinä on semmoinen hankala paikka, että kun ollaan aivan Hämeenlinnan ydinkeskustassa, niin siinä on paljon ravintoloita, mutta siinä ei ole montaakaan semmoista talo, missä ei myöskään olisi asukkaita, että tämä on tämmöinen hiukan ongelmapaikka. Niin tässä on nyt sit saatu, niin kuin on pidetty palavereja, ne on ollut EPT-henkilön koolle kutsumia, missä on ollut asukkaat ja ravintolat ja me ja poliisi ja terveysvalvonta mukana, että mitä näillä asioille voidaan tehdä, ja on mietitty, rakennettu siinäkin yhdessä ravintolassa on sillä, että se on hyvin pieni yökerho ja siellä ei ole tupakkakoppia, niin sitten on niin kuin terveysvalvonnan kanssa yhdessä katsottu, minkälainen tupakkakoppi voidaan niin kuin rakentaa tavallaan tupakkakoppiterassi, että paljonko voidaan tehdä niin kuin lasiseiniä, että se täyttää tupakkalain vaatimukset, mutta kuitenkin se torjuu melua, että ihmiset on tupakalla tavallaan niin kuin ulkotiloissa, mutta kuitenkin siitä ei tulisi hirveätä melua siihen katualueelle ja vastapäiseen naapuriin. Ja ollaan tosiaan laitettu kylttejä, missä lukee, että muista asukkaiden yörauha ja näin edespäin. Ja muutenkin sellaisella keskustelulla päästään niin kuin siihen niin kuin tässäkin palaverissa, niin kuin, että erotellaan, että mikä se häiriö on. Päästään niin kuin siihenkin, että mitkä johtuu ravintolasta, mitkä johtuu yleensä yöelämästä,
mikä johtuu siitä, että aika aikaisin ruvetaan ottaa kauppoihin ja ravintoloihin tavaraa sisään. Se pitää melua, kuorma-autot peruuttaa sinne tavallaan sivuihin, ne ei kävelykadulla pääse ja vetää niillä pumppukärryillä kivetystä pitkin, niin siitä tulee hirveä melu. Et päästiin niinku yhteisymmärrykseen myöskin siitä, että mikä johtuu ravintoloista ja mikä muusta. Et todettiinkin, että ravintolan piikkiin usein laitetaan semmoistakin häiriöä, mikä ei millään tavalla siihen ravintolatoimintaan liity. Sekin asia siinä sit tuli ilmi myöskin asukkaille, että toden totta näin se on. Alkon kohdalla on tehty uusia toimipaikkoja, on vastustettu. Vantaan Koivukylä oli hyvä esimerkki, tai Pakilan Alko. Ihmiset on vastustanut kovasti niiden tuloja alueelle, ja me ollaan sitten pidetty tästä tämmöisiä palavereja, kuulemistilaisuuksia asukkaille ja jälkipalavereja sitten sen jälkeen, kun se Alko on siinä vuoden ollut, ja nämä on ollut hirveän hyviä juttuja, että on saanut Alko ollessaansa läsnä siinä palaverissa, niin kuulla sen asukkaiden huolen ihan suoraan ja miettiä, kuinka he niihin sitten vastaavat ja millä tavalla vastaa ympäristössä oleva kauppa, joka on samassa yhteydessä järjestyksen valvojaa ja näin poispäin. Kansalaisfoorumeita on silloin tällöin järjestetty Hämeenlinnassa ja mä en itse muista muita kuin ne tapaukset, joissa itse on ollut paneelikeskustelussa mukana, että minkä verran näitä on tehty, mutta nämäkin on ollut hirveän hyviä. Siellä on ollut viimeksi meillä oli sitten Päivi Räsänen, silloinen sisäministeri, mukana paneelikeskustelussa. Et siinä on ollut paikallisia ravintoloitsijoita, poliisin edustaja, minä alkoholihallinnon edustajana ja sitten joukko kansalaisia siellä, paikallisia ja kuntapäättäjiä ja muuta keskustelemassa, että mikä se tilanne on Hämeenlinnassa yleensä ja keskustelussa ja tietysti mediaa paikalla, mutta asukkaat on saanut kysellä, että miksi näin ja miksi me alkoholiviranomaisena ei toimita tässä asiassa tai miksi poliisi ei toimi tai näin, niin ne on ollut hirveän tavallaan hyviä tilaisuuksia, että jotenkin siinä on ehkä ollut vähän semmoinen henkikin siinä tilanteessa joskus, että siinä on istunut samassa rivissä ravintoloitsija, minä ja poliisi kansalaisten ripitettävänä, että miksi ette toimi näin taikka näin. Ja se on niin kuin jotenkin sellaista, niin kuin tarjontatyöryhmän kohdalla sanoin, että on ihan hyvä saada sitä palautetta hiukan omasta toiminnasta ja niin kuin puolia toisin sitä ymmärrystä ja tietoa levittää, että mikä siinä on ravintoloitsijan saada asuinympäristöltä ja mun ravintoloitsijoilta ja toisaalta asuinympäristöstä, että tämä lupaviranomaisena toimiminen on semmoista tavallaan meidän omien töitten alkoholihaittojen ehkäisyn lisäksi sitä asukkaiden yörauhan turvaamista ja toisaalta elinkeinonkin turvaamista, että elinkeinoa edistetään, mutta niin se on semmoista tasapainoilua ja siinä koitetaan saada semmoinen ratkaisu, millä kaikki osapuolet, poliisi ja asukkaat ja ravintola ja me pystytään elämään. Hyviä tilaisuuksia näitä voi kyllä suositella ja toivottavasti järjestetään lisää. Joskus on ravintoloitsijat elinkeino pyytänyt koulutuksia vastuullisesta myynnistä ja anniskelusta tai tämmöiseen jonkun, miten toimitaan huumausaineen vaikutuksen alaisena olleen ihmisen kanssa tai miten sen tunnistaa. Ja nämä on tämmöisiä tarjontatyöryhmässä esiin nousseita teemoja, mistä ollaan sitten koulutuksia järjestetty. Nyt tuli muuten mieleen sitä Forssan tarjontatyöryhmästä, että siellähän on edustajana vielä paikallisen ravintolaoppilaitoksen tästä ravintolatoimialasta vastaava henkilö, että se on ollut kyllä todella hyvä mukana kanssa, että miten sitten ravintola-alan ammattilaisia koulutetaan ja mielenkiintoisia asioita sieltä nousee esiin. Yhteisvalvonnat on myös hyviä. Nähdään mitä on tullut myönnetyksi ja miltä se tilanne sitten näyttää muidenkin toimijoiden silmissä, että pystytään heti paikan päällä keskustelemaan, että minkälaiset on
mikä on se kokonaisuus vaikka Forssassa tai jossain tietyssä ravintolassa? Viimitteenä vielä muita rajapintoja ja näkökulmia meidän ja ehkäisevän päihdetyön välillä on, että kyllä mä niinku tarvin tämmöistä jonkunlaista tavallaan paikallisten olosuhteiden ja tämmöistä tuntia, mitä mä Anna Kenniltä sit saa Forssan seudulla, että mikä se homman nimi on, että ei sitä tuolta virastosta saa selville ollenkaan niin hyvin kuin sitten saan paikalliset olosuhteet tuntevalta ihmiseltä, että tässä on tämmöiset ja tämmöiset taustalla ja näin poispäin, että se on niinku se on, ei sitä voi niin kyllä mitenkään vähätellä, että pikemminkin päinvastoin, että saan semmoista tietoa mitä vaan saa, kun asuu paikkakunnalla ja tuntee ihmisiä. Varmaan tämä tilanne on molemmin puolinen, että et asioita saadaan ehkä hiukan sitten mun lupa ruuvia kiristämällä ja näin poispäin, painopisteitä mitä sieltä kunnista laitetaan, niin saadaan ehkä hiukan sitten paremmin kuitenkin, on se sitten EPT-yhdyshenkilöltä tai sitten terveysvalvonnasta tai muualta, niin yhteistyössä me saadaan näitä asioita ehkä hiukan paremmin sitten muuttumaan. Tai ainakin niillä jotain tehtyä. Et aika hyvin, niin kuin, en voi sanoa jotenkin tällä, että ollaan niin kuin pyyteettömästi tässä liikenteessä suhteessa teihin kuntiin päin, että kyllä mä ihan sillai, me oma hyötynäkökulma edellä tässä mennään, että pyritään hyödyntämään se yhteistyö hyvän lupahallinnon kannalta ja oman toiminnankin parantamiseksi ja jopa helpottamiseksi, että sitä en pyri peittelemään. Kiitos.